¿Los conoces? Ni idea. ¿No? Es un grupo español. ¿Eufemiano y Lalo? ¿Dúo cómico o algo? No me suenan de nada. I'm not that good with names. Namakaksi, auto ivat muutaman. Käsityksen meillä oli Espanjasta. Jännää kyllä kaikilla mun ikäisillä taitaa olla Spotify-lista, jossa tää on. Helsinki 79 on edelleenkin klassikko, joka ei voi puuttua yhdestäkään juhlasta. Huomasi selvästi, että he olivat enemmän kuin tavallinen duo. Somos una especie de Rat Pack. Ya sabes el de Sinatra. Heissä itsensään oli jonkinlaista magnetismia, joka veti puoleensa. Lo curioso es que no hubieran tenido más problemas con el franquismo y la censura. He olivat lahjakkaita ja minä yritin tehdä heistä kuuluisia. Mutta se, joka aina puuttui heiltä, oli hyvä onni. Viviana, cortamos.